ensimmäinen jo on suojaruutu KVS Mistral. Sitten tuo toinen ruutu oli, tai ensimmäinen kisaruutu oli Saviseudun Sankarit ja Kalispero. Numero 3, ei kun 2, oli Berner. Sitten Helsingin yliopiston opiskelijat. Proacria. Hankkia. Boreal. Sitten kasvinsuojeluseura. Niin, tää Sibelius vaikuttaisi nyt vähän lyhyemmältä. Sitten vehnäveijarit. Miilunpolttajat. Karjalan joukkue, myöskin Sibelius. Sitten NSL-koetoiminta. Harjuseudun soturit. Ja loppuu vielä nämä lannoitusruudut Mistralia.